nukutteko se siellä vai menettekö onkin muualle nukkumaan vai? No, käytännön vuorokaudet menee silleen, että siinä on se pari tuntia niin kuin leediä ja mitä pystyy sitten nukkua oman taistelijaparin kanssa sitten siinä sitten Vuorotellen. kiikaroimassa sitten. Isku on niin viheltää päälle koko aika ja sitten sitä mukaan heittää suojien maihin. Ja sitä kelaa, että ei vitsi, että onko tämä jossain ihan elokuvassa. Se on niin oma eri todellisuutensa vaan. Että se menee siinä se selviytymiskamppailu ja se on niin oma maailmansa siinä. Se on oma helvettinsä, missä eletään, mutta se pitää osaa eritellä täysin niin kuin tämmöisestä rauhallisesta siviilimaailmasta, missä saadaan elää ja sitä enemmän niin kuin arvostaa sitten. Ja sitä toivoo kaikille kansakunnille, missä olisi oikeus rauhaa ja vapauteen.